Aiheenani on tänään Messias valo kansoille. Ja mennään ihan tähän aiheeseen. Haluan lähteä tätä aihetta tarkastelemaan vanhan Simeonin sanojen pohjalta. Ne löytyy tuolta Luukkaan evankeliumin 2. luvusta. Se on tämä tuttu luku, missä on myöskin jouluevankeliumi, mutta sitten siitä jatkosta luetaan. Ja voisin aloittaa tuosta jakeesta 21. Kun 8 päivää oli kulunut ja lapsi oli ympärileikattava, hän sai nimen Jeesus, jonka enkeli oli hänelle antanut ennen kuin hän sikisi äitinsä kohdussa. Jeesus syntyi juutalaiseen perheeseen. Jeesus ympärileikattiin 8-päiväisenä. Jeesus syntyi lainalaiseksi. Se käy tästä jakeesta selkeästi ilmi. Sitten jatketaan. Kun heidän puhdistuspäivänsä Mooseksen lain mukaan olivat päättyneet, he veivät lapsen Jerusalemiin asettaakseen hänet Herran eteen. Niin kuin on kirjoitettu Herran laissa, jokainen poikalapsi, joka avaa äidin kohdun, luettakoon Herralle pyhitetyksi. Ja uhratakseen, niin kuin on säädetty Herran laissa, parin metsäkyyhkysiä tai 2 kyyhkysen poikaa. Nyt tässä on kyse Marian puhdistuspäivistä, jotka päättyivät ja sen jälkeen sitten perhe meni Jerusalemiin, temppeliin. Tässä on oikeastaan niin kuin 2 asiaa. Synnytyksen jälkeen äiti oli saastainen 7 päivää ja sen jälkeen poikalapsen kohdalla hänen puhdistuspäivänsä kestivät 33 päivää. Eli Jeesus-lapsi oli tässä 40 päivän ikäinen, kun Maria ja Joosef veivät hänet temppeliin Herran eteen. Ja tämä uhri on oikeastaan Marian puhdistusuhri. Pari metsäkyyhkystä tai 2 kyyhkysen poikaa, tässä sanotaan. No nyt lain mukaan olisi pitänyt olla karitsa polttouhriksi ja sitten kyyhkynen syntiuhriksi. Mutta poikkeus oli, jos oltiin niin köyhiä, ettei ollut varaa tuohon karitsaan, niin silloin saatiin tuoda 2 metsäkyyhkystä tai 2 kyyhkysen poikaa. Ja tämä jae kertoo sen, että Maria ja Joosef olivat köyhiä. He toivat nuo kyyhkysuhrit. Ja tässä oli kyseessä tämä Marian puhdistautuminen toisaalta, mutta sitten toisaalta oli myöskin kyse tästä esikoisen tuomisesta ja pyhittämisestä Herralle. Nyt tavallisesti esikoinen lunastettiin, ihmisen esikoinen lunastettiin. Mutta uskon, että Maria ja Joosef luovuttivat Jeesus-lapsen Jumalalle pyhitetyksi. Niin kuin sitten Jeesuksen koko elämä sitä myöskin oli. Kuitenkin Jeesus oli erilainen lapsi ja Joosef ja Maria sen tiesivät. Ja jotenkin itse ajattelen, että he eivät lunastaneet Jeesusta, vaan he luovuttivat hänet Herralle pyhitetyksi. No kun he menivät tuonne Jerusalemin temppeliin, niin siellä oli sitten tämä vanha Simeon ja siellä oli myöskin Hanna. Mutta keskitytään nyt tähän Simeoniin. Ja luen sitten tuosta jakeesta 25 eteenpäin. Jerusalemissa oli mies, jonka nimi oli Simeon. Tämä mies oli hurskas ja Jumalaa pelkäävä. Hän odotti Israelin lohdutusta ja pyhä henki oli hänen päällään. Pyhä henki oli ilmoittanut hänelle, ettei hän näe kuolemaa ennen kuin on nähnyt Herran voidellun. Hän tuli hengen vaikutuksesta temppeliin ja kun vanhemmat toivat Jeesuslasta sisälle, tehdäkseen hänelle niin kuin lain mukaan oli tapana, hän otti lapsen syliinsä, ylisti Jumalaa ja sanoi, Herra, nyt sinä päästät palvelijasi rauhassa menemään sanasi mukaan.
sillä minun silmäni ovat nähneet sinun pelastuksesi, jonka olet valmistanut kaikkien kansojen nähtäväksi, valoksi, joka ilmestyy pakanoille, ja kirkkaudeksi kansallesi Israelille. Hänen isänsä ja äitinsä ihmettelivät sitä, mitä hänestä sanottiin, mutta Simeon siunasi heitä ja sanoi Marialle lapsen äidille, tämä lapsi on pantu kompastumiseksi ja nousemiseksi monelle Israelissa ja merkiksi, jota vastaan puhutaan, jotta monen sydämen ajatukset tulisivat julki. Myös sinun sielusi läpi on miekka käyvä. Tuossa jakeessa 29-32 Simeon sanoo, Herra, nyt sinä päästät palvelijasi rauhassa menemään sanasi mukaan, sillä minun silmäni ovat nähneet sinun pelastuksesi, jonka olet valmistanut kaikkien kansojen nähtäväksi, valoksi, joka ilmestyy pakanoille ja kirkkaudeksi kansallesi Israelille. Siinä on tuo sana valoksi pakanoille. Hebreaksi leor goyim, valoksi pakanoille tai pakanoiden valkeudeksi. Ja sitten on tuo sana kirkkaus, tiferet, kirkkaudeksi kansallesi Israelille. Ja siinä esiintyy myöskin tuo pelastussana Jesuaa. Ja kun aikanaan tutkin tätä valoksi pakanoille, niin ajattelin, että kyllä se täytyy jossain tuolla Vanhan testamentin teksteissä olla. Yleensä kaikki käsitteet täällä Uuden liiton puolella, niin ne on jollain tavalla jo Jumala antanut siellä Vanhan liiton puolella. Ne on jossain muodossa sieltä löydettävissä. Ja Uuden testamentin kreikan takaakin olisi nähtävä se Vanhan testamentin hebrea ja hebreankieliset käsitteet. Ja niinpä tämäkin käsite löytyy sieltä Vanhan liiton kirjoituksista. Leor goyim, valo pakana kansoille. Se esiintyy muutaman kerran Jesajan kirjassa. Jesaja 42. Jakeesta 6 jakeeseen 9 sanotaan näin. Minä Herra olen vanhurskaudessa sinut kutsunut. Minä tartun sinun käteesi, varjelen sinut ja annan sinut liitoksi kansalle, valkeudeksi pakanoille. Siinä on tuo leor goyim. Avaamaan sokeiden silmät, päästämään vangit tyrmästä, pimeydessä istuvat vankilasta. Minä Herra, se on minun nimeni. Minä en anna kunniaani toiselle, enkä ylistystäni veistetyille kuville. Katso, entiset ovat käyneet toteen, ja uusia minä ilmoitan. Ennen kuin ne puhkeavat taimelle, minä annan teidän niistä kuulla. Jumala profeettojen kautta antoi niistä asioista kuulla jo paljon ennen kuin ne tapahtuu. Ja Jumala tämänkin ilmoitti jo kauan ennen Jeesuksen syntymää, että hän on tuleva valkeudeksi pakanakansoille, valoksi kansoille. Jeesus tuli ei pelkästään Israelin kansalle messiaksi, vaan hän tuli pelastajaksi kaikkia kansoja varten. Ja se on ilmoitettu täällä profeetoissa. Sitten toinen kohta on Jesaja 49 jae 6. Näin sanoo Herra, liian vähän on sinulle, että olet palvelijani ja palautat ennalleen Jaakobin sukukunnat ja tuot takaisin Israelin varjeltuneet. Minä asetan sinut valoksi pakanoille, leor goyim, ja niin minulta tulee pelastus maan ääriin asti. Liian vähäistä on, että vaan Israelin sukukunnat, vaan Jumala asetti Jeesuksen valoksi pakanoille, valoksi kansoille, että häneltä tulisi pelastus maan ääriin asti. Ja nyt Simeon oli varmasti lukenut nämä Raamatun kohdat. Siellä paljon, jos Simeon oli tämmöinen rappi ja tutkija, niin siellä paljon luettiin ulkoa Jumalan sanaa.
Hän varmaan oli lukenut nämä kohdat kirjakäärestä. Hänelle varmaan oli tuttu tämä profetia. Ainakin tuo Luukkaan teksti antaa niin olettaa. Ehkä hänellä oli ulkomuistissa nämä asiat, joita hän sitten siinä Pyhän Hengen johdossa siteerasi. Pyhä Henki oli hänelle todistanut pelastajasta, joka tulee kaikkia ihmisiä varten. Nimittäin Simeon sanoi nämä asiat tässä järjestyksessä. Hän sanoi täällä jae 32 valoksi, joka ilmestyy pakanoille ja kirkkaudeksi kansallesi Israelille. Hän sanoi ne tässä järjestyksessä ensin valoksi kansoille, sitten kirkkaudeksi Israelille. Messias oli tuleva ensin kärsivänä vapahtajana, ensin syntien sovittajana, pelastajana koko maailmaa varten ja sitten vasta kunniana ja kirkkautena Israelin kansalle. Toisin kuin se Messias-odotus, mikä silloin oli Israelissa. Silloin odotettiin kansallista vapauttajaa. Odotettiin, että Messias tulee vapauttamaan meidät Rooman vallan alta. Mutta Pyhä Henki oli Simeonille puhunut, että valoksi kansoille ja sitten kirkkaudeksi Israelille. Tässähän sanottiin, että Pyhä Henki jäi 26. Pyhä Henki oli ilmoittanut hänelle, ettei hän näe kuolemaa ennen kuin on nähnyt Herran voidellun. Siis Messiaan. Herran voideltu on Messias. Että hän ei ole näkevä kuolemaa ennen kuin on nähnyt Messiaan, Jumalan lähettämän pelastajan. Ja mä oon itse ajatellut, että Simeon oli varmaan saanut Jumalalta tuon psalmin 91 jakeen 16. Jotenkin kun mä oon lukenut tätä psalmia 91, niin mä oon kokenut tuon jakeen 16 kohdalla, että se on ihan niin kuin Jumala olisi antanut sen Simeonille. Useinhan Jumala, kun puhuu meille, niin hän puhuu sanansa kautta ja hän saattaa jonkun jakeen antaa meille. Kun tässä psalmin jakeessa sanotaan, minä tyydytän hänet pitkällä iällä ja suon hänen nähdä valmistamani pelastuksen. Suon hänen nähdä valmistamani pelastuksen. Ja täällä sanotaan, että Pyhä Henki oli Simeonille puhunut, että hän saa nähdä. Tuossa Luukkaassa jae 30, sinun pelastuksesi. Ja nyt tuo pelastus on Jeshua. Ja Jeesuksen hebrealainen nimi on Jeshua. Jeesuksen nimi on tuo pelastajan, vapahtajan nimi. Ja Simeon sai nähdä pelastuksen. Simeon sai nähdä Jeesuksen. Hän sai ottaa Jeesus lapsen syliin ja siunata hänet. Pyhä Henki oli hänelle sen puhunut. Ja Pyhän Hengen johdossa hän tuli juuri oikeaan aikaan temppeliin. Hän tuli juuri silloin, kun Jeesus lasta tuotiin. Ja hän koki, että tässä on se Jumalan valmistama pelastus. Jeshua, Jeesuksessa. Ja Simeon sai siinä kiittää Herraa ja siunata myöskin sitten Jeesuksen vanhempia. Aapeli Saarisalon mukaan Simeon oli todennäköisesti rappi Hillelin poika ja rappi Gamalielin isä. Gamaliel oli arvostettu juutalaisuuden opettaja, Israelin rappi. On mainittu myöskin Uudessa testamentissa pariin kertaan. Gamalielin jalkojen juuressa Saul opiskeli. Ja Gamaliel mainitaan siellä apostolien tekojen 5. luvussa rappina, joka varoitti juutalaisia sotimasta itse Jumalaa vastaan.
Gamalielin hauta sijaitsee siellä Israelissa tämmöisen katolisen Beit Shemalin luostarin alueella. Ja nyt tämä Simeon oli mahdollisesti siis Gamalielin isä. Ja hän näki Messiaan valona pakanakansoille ja kirkkautena omaisuuskansalle Israelille. Ja nimenomaan tässä järjestyksessä ensin valona, or, ja sitten kirkkautena, tiferet, tai kavod, kunnia. Ja myöskin tästä me voidaan lukea profeetia täältä Jesajasta. Jesaja 46, jae 13. Siinä sanotaan tuo kirkkaus Israelille. Minä olen antanut vanhurskauteni lähestyä, se ei ole kaukana. Ei viivy pelastus, jonka minä tuon. Sionille minä annan pelastuksen, Israelille kirkkauteni. Siinä on tuo tiferet le Israel, kirkkaus tai kirkkauteni Israelille. Simeon näki tai toi tässä esille nämä molemmat puolet tästä pelastuksesta. Jeesus tuli siis myös omaa kansansa varten. Hän tuli tuomaan pelastuksen Sioniin. Ja siellä oli silloin näitä uskovia, jotka odottivat Israelin lunastusta. Ne odotti sitä pelastusta. Siellä oli Simeon ja Hanna, ja siellä oli varmasti muitakin. Olihan profeetta Daniel hyvinkin tarkkaan ennustanut Jeesuksen ensimmäisen tulon ajan kohdan, Messiaan tulon ajan. Ja siellä oli näitä, jotka olivat valveutuneita, joille Pyhä Henki oli puhunut ja jotka odottivat Messiasta. Mutta vaikka sitten juutalaisten johtajat myöhemmässä vaiheessa hylkäsi Jeesuksen, niin sanoma kuuluu silti edelleenkin myöskin heille. Jeesus on myöskin tullut, ei vain valoksi pakanakansoille, vaan myöskin kirkkaudeksi, pelastukseksi omalle kansalleen. Juutalaiset siinä vaiheessa hylkäsivät, jotta se pelastus tulisi meille, jotta se tulisi kaikille kansoille, mutta se kuuluu edelleenkin heille. Ja meidän tulisi herättää heissä kateutta, että he haluaisivat takaisin oman Messiaansa. Siitä Paavali kirjoittaa täällä roomalaiskirjeen luvussa 11, jakeesta 11. Kysyn vielä, eivät kai juutalaiset sen vuoksi ole kompastuneet, että jäisivät lankeemukseensa? Eivät tietenkään, vaan heidän rikkomuksensa on koitunut pakanoille pelastukseksi, että he itse tulisivat kateellisiksi. Mutta jos heidän rikkomuksensa on maailmalle rikkaudeksi ja heidän tappionsa pakanoille rikkaudeksi, kuinka paljon enemmän heidän täyteytensä? Teille pakanoille sanon, koska olen pakanoiden apostoli, minä pidän virkaani kunniassa, herättääkseni, jos mahdollista, heimolaisiani kateuteen ja pelastaakseni edes muutamia heistä. Jos kerran heidän hylkäämisensä on koitunut maailmalle sovitukseksi, mitä muuta heidän armoihin ottamisensa merkitsee kuin elämää kuolleista? Valtavat sanat. Sitten kun juutalaiset kansana kääntyy Jeesuksen puoleen, se on elämä kuolleista. Se on ylösnousemuksen aika. Silloin se kirkkaus tulee Israelille. Kunnia ja kirkkaus, kun he kääntyvät oman Messiansa puoleen. Mutta nyt me eletään niin kuin sitä valoksi kansoille aikaa. Mutta tahdon tästä Israelille tulevasta kirkkaudesta lukea muutaman pätkän vielä täältä Jesajan kirjasta, kun tässä on valtavasti näitä hebrean erilaisia valo- ja kirkkaussanoja.
Jesaja 62 ja siitä jakeet 1-3. Ja sitten jatkan Jesaja 60 jakeet 1-3 ja sitten vielä sieltä 60-luvun loppupuolelta. Mutta ensin toi 62-luvun alku. Sionin tähden en voi vaieta, Jerusalemin tähden en saa rauhaa, ennen kuin sen vanhurskaus nousee kuin kirkas valo. Siinä on hebreassa sana noga, joka on oikeastaan valon hohde. Ennen kuin sen vanhurskaus nousee kuin valon hohde ja sen pelastus kuin leimuava soihtu. Tuo soihtu on lapit. Kansat näkevät sinun vanhurskautesi, kaikki kuninkaat kunniasi, siinä on kavot. Ja sinulle annetaan uusi nimi, jonka Herran suu säätää. Sinusta tulee kaunis kruunu, tai siinä on tuo sana tif eret, voisi kääntää kirkkauden kruunu Herran kädessä, kuninkaallinen päähine Jumalasi kämmenellä. Siinä on tuo noga, valon hohde. Siinä on lapit soihtu, siinä on kavod kunnia, siinä on tif eret kirkkaus. Sitten 60-luvun alusta. Nouse, ole kirkas, sillä sinun valkeutesi, siinä on tuo valosana or, tulee. Ja Herran kunnia, kavod, koittaa tai loistaa sinun ylläsi. Sillä katso, pimeys peittää maan ja synkeys kansat, mutta sinun ylitsesi koittaa Herran kirkkaus. Tai oikeastaan Herra loistaa sinun ylläsi. Sinun ylläsi näkyy hänen kunniansa kavod. Kansat vaeltavat sinun valoasi, or, kohti. Kuninkaat kohti aamunkoittosi kirkkautta. Siinä on nyt taas tuo noga-sana, joka on niin kuin se hohde. Loistosi hohdetta kohti. Tai loistosi hohteessa. Ihmeelliset lupaukset Israelille. Ja sitten vielä tuolta jakeesta 18. Ei kuulla enää väkivallasta sinun maassasi. Tuo väkivalta on Hamas. Ei tuhosta eikä hävityksestä rajojesi sisällä. Sinä kutsut pelastusta muuriksesi ja ylistystä portiksesi. Aurinko ei enää ole valonasi or päivällä, eikä sinua valaise kuun hohde nogaa. Vaan Herra on sinun iankaikkinen valosi, or, ja Jumala on sinun kirkkautesi, tif eret. Aurinkosi ei enää laske eikä kuu katoa sinulta näkyvistä, sillä Herra on sinun iankaikkinen valosi. Siinä on taas tuo sana or, ja päättyneet ovat sinun murheesi päivät. Kyllä Israelin kansalle on vielä valtavat lupaukset Jumalan valosta, kirkkaudesta ja kunniasta. Ja ne toteutuu sitten myöskin heille Messiaan Jeesuksen kautta. Ja jo nyt siellä yksilöitä pelastuu. Jeesus tuli valoksi kansoille ja kirkkaudeksi omalle kansalleen. Israelille. Ja Simeon näki sen jo siellä, Jeesus lapsessa. Hän näki sen jo, kun Jumala oli hänelle Pyhän Hengen kautta siitä pelastuksesta puhunut. Ja sitten jo täällä ihan Raamatun alkulehdillä puhutaan tästä Jumalan valosta. Valkeudesta. Siellä luomisessa Jumala jo sanoi, tulkoon valkeus, ja valkeus tuli. Ja Jumala näki, että valkeus oli hyvä, ja Jumala erotti toisistaan valkeuden ja pimeyden. Tässä on oikeastaan tämän valon, mitä se valo tarkoittaa, valo, valkeus, sen määritelmä. Valo on pimeyden vastakohta. Ensimmäinen asia, mistä Jumala sanoi, että joku oli hyvää, niin se oli valkeus, se oli valo.
Mutta valoa, valkeutta ei voi erottaa, jos ei ole olemassa myöskin pimeyttä. Valo on pimeyden vastakohta. Ja tuo valosana esiintyy Vanhan liiton kirjoituksissa 122 kertaa, nimenomaan tuo sana oor. Ja sitä on käännetty sitten valo, valkeus. Se voi olla myöskin niin kuin päivän valo, kirkkauskin joissain kohdissa. Itse pidän tuosta valkeussanasta, jotenkin ajattelen, että valkeus ja pimeys. Nykyisin käytetään paljon tuota valosanaa. Mutta tuo valkeus on huomattava, että se tuli ennen kuin luotiin aurinko ja kuu ja tähdet. Valkeus oli tässä ensimmäisenä. Jumala itse on se valkeuden lähde. Ja sitten myöskin siellä ilmestyskirjassa, kun puhutaan, että ei tarvita enää auringonvaloa, niin siellä Herra Jumala itse on se valo ja valkeus. Jumalassa on tuo valkeus. Jumala on se todellisen valon ja valkeuden lähde. Jumala näki, että valkeus oli hyvä ja Jumala erotti toisistaan valkeuden ja pimeyden. Jumala nimitti valon päiväksi ja pimeyden hän nimitti yöksi. Tuli ilta ja tuli aamu. Yksi päivä oli mennyt. No tuo loppu pitäisi oikeastaan kääntää, että tuli ilta ja tuli aamu. Yksi päivä. Siinä on raamatullisen päivän, raamatullisen vuorokauden määritelmä. Ilta ja aamu muodostavat yhden yön ja päivän kokonaisuuden, eli vuorokauden. Jumala siis on tuo valon lähde. Jumala asuu valossa ja Jumalan tykönä ei ole mitään pimeyttä. Mutta Daniel sanoo, että Jumala tietää, mitä pimeydessä on. Jumala tietää, mitä pimeydessä on, mutta hänessä itsessään ei ole mitään pimeyttä. Synti sai sitten aikaan maailmassa hengellisen pimeyden. Ja sen takia Jumala päätti lähettää poikansa valoksi maailmaan. Jeesus tuli tuomaan iankaikkisen valkeuden kaikkia ihmisiä varten. Niin kuin Johannes aloittaa evankeliuminsa, meille tutut sanat. Luen tuosta jakeesta 4. Puhutaan Jeesuksesta. Hänessä oli elämä ja elämä oli ihmisten valo. Valo loistaa pimeydessä eikä pimeys ole saanut sitä valtaansa. Tuli mies Jumalan lähettämä. Hänen nimensä oli Johannes. Hän tuli todistajaksi todistamaan valosta, jotta kaikki uskoisivat hänen kauttaan. Ei hän ollut se valo, vaan hän tuli todistamaan valosta. Todellinen valo, joka valaisee jokaisen ihmisen, oli tulossa maailmaan. Jeesus on tuo todellinen valo. Koska Jeesus on Jumala, se Jumalan valo ja valkeus. Ja hän tuli tähän synnin pimentämään maailmaan. Jesaja sanoo myöskin, että kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valon. Niille, jotka asuvat kuoleman varjon maassa, niille loistaa valkeus. Jeesus tuli tänne. Kuoleman varjon laaksoon tuomaan iankaikkisen valon ja pelastuksen. Siis Jeesus on valo niille, jotka kulkee pimeydessä, että he näkisivät valon. Mutta ei vaan niin, että me nähtäisiin se valo Jeesuksessa, vaan että me hänen kauttaan päästäisiin siirtymään pimeydestä valkeuteen. Pimeyden valtakunnasta valon valtakunnasta. Kuolemasta elämään.
Jeesuksen sovitustyön kautta se on mahdollista meidän jokaisen kohdalla, kun me otetaan tuo pelastuksen lahja vastaan. Jeesus siirtää meidät sinne valoon. Hän itse on se valo. Ja tämä on se valtava uudesti syntymisen ihme, mikä ihmisen kohdalla voi tapahtua. Ja Paavali täällä oikein kiittää Jumalaa kolossalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa jakeet 12 ja 13. Iloiten te silloin kiitätte Isää, joka on tehnyt teidät kelvollisiksi saamaan osuuden siitä perinnöstä, joka pyhillä on valkeudessa. Jumala on pelastanut meidät pimeyden vallasta ja siirtänyt meidät rakkaan poikansa valtakuntaan. Jeesuksen valtakunta on valon valtakunta ja meillä on perintö valkeudessa. Ja siitä me saadaan iloita ja kiittää. Ja me saadaan elää valon lapsina. Kun on Jeesuksen kautta tultu siihen valoon, niin me saadaan sitten myöskin elää siinä valossa ja valon lapsina. Ja jos me langetaan sinne pimeyteen, niin meidän ei tarvitse jäädä sinne. Vaan Raamattu sanoi, että vanhurskas lankee ja nousee jälleen. Ja me saadaan panna pois kaikki pimeyden hedelmättömät teot. Siihenkin Paavali meitä kehottaa. Esimerkiksi Efesolaiskirjeen luku 5 ja kestä 8. Ennen te olitte pimeys, mutta nyt olette valo Herrassa, vaeltakaa valon lapsina. Sillä valon hedelmä ilmenee kaikenlaisena hyvyytenä, vanhurskautena ja totuutena. Tutkikaa siis, mikä on Herralle mieleistä. Älkää osallistuko pimeyden hedelmättömiin tekoihin, pikemminkin nuhdelkaa niistä. Me saadaan panna pois kaikki pimeyden hedelmättömät teot. Ja elää valkeuden lapsina, koska Jeesus on tullut meille valkeudeksi ja siirtänyt meidät pimeydestä valkeuteen. Mutta ei vaan se, että me on nähty valo, me on päästy valoon, me saadaan elää tässä valossa ja puhtaudessa. Vaan Raamattu sanoo, että meistä itsestämme voi tulla valo. Tarkoittaa sitä, että me voimme heijastaa sitä Jeesuksen aikaansaamaa valoa. Jeesus sanoo siellä vuorisaarnassa, että te olette maailman valkeus. Ei voi ylhäällä vuorella oleva kaupunki olla kätkössä. Eikä lamppua sytytetä ja panna vakanalle, vaan lampun jalkaan. Ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Ja Jumalassa, kun ei ole mitään pimeyttä, niin ajattelin tätä, että jos Jeesus saa meitä jatkuvasti valaista, niin silloinhan me emme voi muuta kuin heijastaa sitä Jeesuksen valoa. Mutta meidän täytyy olla siinä Jeesuksen yhteydessä. Emme me muuten voi heijastaa. Se valon lähde on Jeesus, emme me. Mutta jos me ollaan hänen yhteydessä, jos me vietetään aikaa hänen seurassaan, niin se hänen valonsa alkaa heijastua meistä ja meidän kauttamme. Et me voitaisiin tämän pimeän ajan keskellä heijastaa sitä Jeesuksen valoa, sitä pelastuksen valoa, jonka hän tuli tuomaan kaikille kansoille. Mutta meidän on itse vaellettava siinä valossa. Muuten se ei ole mahdollista. Ja Jumalan sanasta sanotaan, että sinun sanasi on jalkojeni lamppu ja valo minun poluillani. Psalmi 119, 105, tuttu jae. Sinun sanasi on jalkojeni lamppu ja valo minun poluillani. Jumalan sana valaisee tiemme. Vielä on paljon ihmisiä ja kansojakin, jotka kulkee pimeydessä. Ja vielä tarvitaan tätä evankeliumin valon, Jumalan sanan viemistä kaikille kansakunnille. Ja elämistä tuon sanan varassa ja sanan mukaan, että me voitaisiin heijastaa tuota
Jeesus valoa, tuota evankeliumin valoa. Pietari siellä sanoo, pysähdyin oikein yksi päivä tuon Pietarin sanan äärelle. Pietarin toinen kirje, ensimmäinen luku ja 19. Niin on nyt meille profeetallinen sana entistäkin lujempi. Ja te teette hyvin, jos otatte siitä vaarin niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta, kunnes päivä valkenee ja koin tähti syttyy teidän sydämissänne. Entistäkin lujempi on meille nyt profeetallinen sana. Meidän tulee pitää kiinni tästä Jumalan sanasta, tästä profeetallisesta sanasta, ottaa siitä vaari, niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta, että Jumalan sana saa tuoda sen valon meidän elämäämme ja meidän kauttamme. Jos me loitonnumme Jumalan sanasta, niin pikkuhiljaa me luisumme sinne pimeyden puolelle. Kansana, seurakuntina, yksilöinä. Meidän on entistäkin enemmän pidettävä kiinni Jumalan sanasta. Profeetallinen sana on entistäkin lujempi. Että me otamme siitä vaarin, että me pysytään siinä valkeudessa, joka on Jeesuksessa. Jeesushan siellä varoittaa oman aikansa fariseuksia, ettei se valo, joka meissä on, olekaan pimeyttä. Tämä on hyvin vakava asia, ottaa Jumalan sanasta vaari. Jeesus syntyi todennäköisesti syksyn suurten juhlien aikana. Ehkä oli kyseessä Jom Kippur-juhla, suuri sovituspäivä. Tisrikuussa on paitsi tuo Jom Kippur, siinä on myöskin uusi vuosi ja lehtimajan juhla. Ja todennäköisesti se oli tuota syksyaikaa, Jeesuksen syntymä. Ja siihen liittyvät nuo tapahtumatkin, mistä luimme. Mutta meidän kalenterimme joulun aikaan, juutalaisessa kalenterissa Kislev-kuussa, on Hanukka-juhla. Temppelin uudelleen vihkimisen muistojuhla. Ja se on valon juhla. Ja sitä vietetään sen muistoksi, kun Jerusalemin temppeli vihittiin uudelleen käyttöön toisella vuosisadalla ennen Kristusta makkapealaisaikana. Tuolloin Syyrian kuningas Antiochus IV Epifanes ahdisti juutalaisia. Ja tuo Antiochus oli saastuttanut temppelin, tuonut sinne pakanalliset menot ja irstaudet. Jopa Zeus Jumalan patsas oli tuotu sinne Jerusalemin temppeliin. Ja juutalaisilta oli kielletty kaikki oma uskonnonharjoitus. Juutalaisten kirjoituksia oli tuhottu. Osa juutalaisista meni jopa tuon vastustajan puolelle, mutta siellä oli näitä juutalaisia kapinallisia, jotka sitten onnistuivat vapauttamaan Jerusalemin. Ja he puhdistivat temppelin Herran palvelemista varten. Mutta sitä lamppuöljyä, mitä siellä temppelissä tarvittiin, niin sitä oli hyvin vähän. Sen olisi pitänyt riittää vain niin kuin yhdeksi päiväksi siihen seitsemänhaaraiseen kynttilän tai lampun jalkaan. Mutta tarvittiin tuo öljy sitä koko viikon puhdistusaikaa varten. Sitä oli vain yhdeksi päiväksi, mutta Jumala teki öljyn ihmeen ja se öljy riitti koko viikoksi. Ja tällä tavalla sitten tuo temppeli saatiin puhdistettua ja vihittyä uudelleen käyttöönsä. Ja tämän ihmeen muistoksi juutalaiset edelleenkin viettää Kislev-kuussa tuota Hanukka-juhlaa. Ja sitä Jeesuksen aikanakin jo vietittiin. Johannes mainitsee kerran evankeliumissaan, että Jeesus oli Jerusalemissa, kun oli tämä temppelin uudelleen vihkimisen muistojuhla. Ja tuon juhlan aikana tämmöiseen yhdeksänhaaraiseen kynttelikköön sytytetään joka päivä
yksi kynttilä lisää. Siinä on 8 varsinaista kynttilää, koska tuo juhla-aika kestää 8 päivää viikon. Mutta sitten tuo 9. kynttilä on tämmöinen niin sanottu palvelijakynttilä, joka sytyttää nämä varsinaiset kynttilät. Ja ensimmäisenä päivänä sytytetään 1, toisena päivänä 2 ja sitten 8. päivänä nuo kaikki 8 palaa. Ja tuo palvelijakynttilä on monesti tuossa kynttilän jalassa vähän niin kuin korkeammalla kuin ne varsinaiset kynttilät. Ja Jeesushan sanoi, että se on suurin, joka on kaikkien palvelija. Ja Jeesus itse antoi esimerkin palvelemisesta. Me puhuttiin tässä valona olemisesta toisille. Tuossa tuo palvelijakynttilä myöskin sytyttää toisia. On armoa saada olla valona, heijastaa sitä Jeesus-valoa, mutta on armoa myöskin saada olla auttamassa toisia syttymään, että me voitaisiin olla kaikki valona. Mutta se valona oleminen tarkoittaa sitä, että minä kulun. Jos minä olen se kynttilä, niin minä kulun, minä vähenen, minä pienenen, koska se valaiseminen kuluttaa polttoainetta. Tai jos on kyse siitä öljylampusta, niin siinä se öljy vähenee, kun se lamppu palaa. Valaiseminen kuluttaa polttoainetta. Ja jotta me voitais olla valona, me tarvitaan Pyhän Hengen voimaa ja voitelua. Jumala voi meidänkin kohdalla tehdä sen öljyn ihmeen, että me voimme palaa hänen tultansa ja jopa sytyttää toisia palamaan. Mutta se ei ole meissä itsessämme se valo. Vaan se valo on Jeesus. Jeesus tuli valoksi. Pyhä Henki aina kirkastaa Jeesusta. Aina. Aina. Ei koskaan meitä. Me voimme kulua siinä, ollessamme valona. Mutta Pyhä Henki tahtoo aina kirkastaa meidän kauttamme Jeesusta, että se Jeesus-valo saisi loistaa synnin pimeydessä, että moni pääsisi siirtymään sieltä pimeydestä valon puolelle. Mutta suostuminen siihen, heijastamaan sitä Jeesus-valoa, niin se voi merkitä sitä, että miekka käy sielun läpi. Sitä se oli Marian kohdalla. Nekin sanat Simeon siinä sanoi. Välillä voi sitten käydä niinkin, että meidän liekkimme alkaa lepattaa tai meidän valomme sammuu kokonaan. Ehkä se öljy on joskus päässyt loppumaan. Ehkä me ollaan unohdettu se öljy välillä. Ehkä me emme ole lukeneet sanaa ja rukouskin on jäänyt vähiin. Me kuultiin tänään rukouksesta. On tärkeää olla siinä Herran läsnäolossa, että meillä olisi sitä Jeesus-valoa, mitä heijastaa. Mutta jos emme viivy, niin eihän meillä ole silloin, mitä heijastaa. Olemme saattaneet kuluttaa itsemme loppuun öljyn puutteessa. Joskus raju tuuli tai myrsky on voinut sen meidän valomme sammuttaa. Ja joskus me ajattelemme vaan niin, että kyllähän meillä on se valo jo. Että onko se nyt niin tarkkaa se viipyminen. Mutta eihän meillä ole itsessämme mitään. Ei todellakaan mitään. Jos emme ole Herran läsnäolossa, ei meillä ole mitään heijastaa. Ei meissä itsessämme ole.
Se on Jeesus valo. Ja me tarvitaan sitä. Ehkä tänä päivänä kipeämmin kuin koskaan ennen. Tuo Jesaja 42, mitä siinä alkupuolella luin. Siinä sanottiin, että Jumala ei anna kunniansa toiselle. Se oli Jesaja 42. Minä Herra, se on minun nimeni, minä en anna kunniaani toiselle, enkä ylistystäni veistetylle kuville. Vaan aina on kyse Jumalan valosta. Mutta tuossa luvun alussa on niin lohdulliset sanat. Jos sinä koet, että olet sammunut, öljy on päässyt loppumaan, tai kova tuuli ja myrsky on sammuttanut sinun valosi, niin nämä Jesaja 42 alkujakeet on lohdulliset. Katso minun palvelijani, jota minä tuen, valittuni, johon sieluni on mieltynyt. Olen laskenut henkeni hänen ylleen. Hän tuo oikeuden kansakuntien keskuuteen. Hän ei huuda eikä korota ääntään, ei anna sen kuulua kaduilla. Särjettyä ruokoa hän ei muserra, ja heikosti palavaa kynttilän sydäntä hän ei sammuta. Hän toteuttaa oikeutta uskollisesti. Hän ei sammu eikä murru. Ja hän saattaa oikeuden voimaa maan päällä. Merensaaret odottavat hänen opetustaan. Jeesus ei muserra heikosti palavaa kynttilän sydäntä, vaan Jeesus tahtoo puhdistaa sen sydämen. Jeesus tahtoo puhdistaa, ottaa kaikki kuona siitä pois ja antaa sitä pyhän hengen ja sanan öljyä, että me voitaisiin palaa kirkkaammin ja loistaa sitä Jeesus-valoa. Luonnostaan me rakastamme pimeyttä. Luonnostaan me emme tahdo tulla valoon. Ja parannus onkin juuri sitä valoon tulemista. Synnin rumuuden paljastumista, että Jeesuksen veri saa sitten puhdistaa. Jeesus on tullut valoksi kansoille. Hän on meidän valomme. Ja jos me vaellamme valossa, niin meillä on yhteys keskenämme. Ja Johannes kirjoittaa, että Jeesuksen veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Ihanaa on vaeltaa tässä Jeesus valossa. Joskus se tekee kipeätä. Valo voi sattua. Mutta se on armon varassa kasvamista. Se on Jeesuksesta riippuvaisena elämistä. Ja hänen verensä puhdistaa meidät. Ja silloin me voimme hänen valoaan heijastaa ympärillemme. Jeesus on tullut valoksi kansoille. Jeesuksen yhteydessä me nähdään se valo, me päästään siihen valoon. Me saadaan vaeltaa valossa. Ja myöskin heijastaa sitä Jeesus-valoa toisille. Korintolaiskirjeessä on yksi semmoinen lempipaikkani tämä toisen korintolaiskirjeen luku 4 ja kestä 6. Liittyy tähän valoon myöskin. Jumala, joka sanoi loistakoon valo pimeydestä, valaisi sydämemme, niin että Jumalan kirkkauden tunteminen, sen kirkkauden, joka loistaa Kristuksen kasvoilta, levittäisi valoaan. Tämä aarre on meillä saviastioissa, jotta tuo suunnattoman suuri voima olisi Jumalan, eikä näyttäisi tulevan meistä. Herra on antanut tämän valon meihin saviastioihin, ettei se näyttäisi tulevan meistä, vaan että se suunnattoman suuri kirkkaus Kristuksen kasvoista levittäisi valoaan. Me saadaan olla saviastioita. Me saadaan välillä särkyä ja murtua, että se Jeesuksen valo voisi näkyä paremmin.
Tätä me tarvitaan tänä päivänä. Me tarvitaan Herran läsnäolon puhdistavaa vaikutusta. Me tarvitaan tätä Herran kohtaamista, hänen valoaan, hänen sanansa, hänen henkeänsä. Me tarvitaan öljyn ihmettä. Ainakin minä tarvitsen. Se Jeesus-valo loistaa jo nyt. Jeesus tuli. Ja me saadaan viedä tuota valoa kansakuntiin ja juutalaistenkin keskuudessa pelastuu yksilö ihmisiä, mutta meidän on henkilökohtaisesti huolehdittava tuossa valossa vaeltamisesta. Meidän on huolehdittava siitä, että meillä on lampuissa öljyä. Meidän on otettava Jumalan sana niin kuin se on kirjoitettu. Meidän on elettävä riippuvaisina Jeesuksesta. Että hänen sanansa, hänen henkensä saa vaikuttaa. Ja se sana saa valaista meidän polkumme. Ja sekin päivä tulee sitten vielä, kun koko Israelin kansalle Jeesus tulee kirkkautena, kaunistuksena ja kunniana, mistä me myös luettiin. Heidän armoihin ottamisensa on elämä kuolleista. Se on ylösnousemuksen päivä ja sitä me saadaan rukouksillamme jouduttaa. Jeesus tuli valoksi pakanakansoille ja kirkkaudeksi omalle kansalleen Israelille. Tämä on ihmeellinen pelastuksen sanoma. Hän oli tietysti paljon muuta, niin kuin me täällä laulettiin, rauhan ruhtinas. Mutta ennen kaikkea tämä pelastus. Ja tahdon tähän lopuksi vielä lukea lauluntekijän runosta. Tee minut soihduksi yöhön, kirkasta kynttilä tää, että näin palvelustyöhön voisit mun lähettää. Tähkiä varisten taipuu, pellolla Kristuksen. Yöhön ja kuolemaan vaipuu sielu ja veljien. Sytytä soihtuni, Herra, kirkasta kynttilä tää. Auta et ylhäällä kerran, kirkkaana siskoni.